Topatsi, morjesta. Kävin tuossa Lempäälään tuossa terveyskeskuksessa sen takia, kun verikokeissa, kun juuri sen takia, kun mulla on tuo antabuskuuri meneillään ja sitä nyt sitten vahdataan, että miten ne, missä ne arvot menee. Ja mä oon nyt tässä samalla pikaisesti kävelen niin tänne Lempäälän keskustaan päin, katson, että minkälaista täällä niin kuin vähän on. Ja hitsi, mulla oli toi kamera. Oli tää uusi kamera niin mukana. Loppu akku justiin tästä helvetti. Akku siitä tsippas. Mä joudun tällä Honorilla nyt kuvailee nyt tän pienen videon tonne tupeen. Niin. Koska niin ja tääkin pitää takuu sen vielä, että kun tää lämpenee niin täällä tarpeeksi kauan kuvaa, niin sitten tää alkaa se väreilleen se näyttö ja se semmoista. Tämmönen paikkakunta tää. Se mitään kummosempia on. Sitten toi missä mä asustelen, niin siinä kun on toi K-Marketti, niin siinä toi Nikolai-merkkiset, ne alkoholittomat oluet, niin mä oon ne viikossa juonut ne kaikki, niin ostanut pois sieltä viikossa ne alkoholittomat kaljat. Eilen loppu ne satsit jo ottaa vaaleita laakeriin, ne kaikki tummat laakerit. Niitä oli kauhea kasa, niin alkuviikosta, viikko sitten, että eilen ostin viimetteet sieltä, että se on niin hyvää. Todella hieno ilma on, perkele, aurinko paistaa. Ja siinä on tuo R-kiuskio. Tässä on vähän isompi K-marketti sitten. Mä tein pienen video. Joo. Sitten tuohon ylilääkärinkin pitäisi olla yhteydessä. No lääkkeet alkaa olemaan, reseptilääkkeet vähän finitto. Niin ne on. Arturi Kampaa. Mä nyt tiedän. Tää mikä kummosempi paikka olla. Koska mä nyt tuolta kävellyt tuolta kämpiltä, niin parisen kilsaa reilu. Toi kello ei kyllä näytä yhtään oikein, että se on ihan. Sitten tässä on tää zoomikin mennyt päin helvettiä. En tiedä. En tiedä. Jees. Vähän tuo päin. Siinä on Lempäälän hautuumaa. Onkohan se kello nyt sitten oikeesti sitten on, että kun 11 se seuraava lääke pitää ottaa ja tänään aamulla 8 olisi pitänyt hakea aamulääke, mutta mä menin sinne yhä kahden aikaan menin nukkuun netissä, niin pyörii. Sitten mä olin tuon herätyskellon kyllä totta kai laittanut, mutta nukuin pommiin tietenkin. No siellä tuli sitten ohjaaja pimpottaa pari kertaa ovikelloa, heräsin siihen sitten ja sen sellaista. Toi lääkkeen sitten. Lääkkeen toi sitten niin ihan ulko-ovelle asti. Kyllä. Aurinko häikii. Onneksi otin noin aurinkolasit vähän
mukaan. Tuolla on kodinkone Kaidimo. Tää on niin huono tää tarkentaa tässä. Onneksi tuli se toinen kamera ostettua ja sen sellaista. Juu. 2:50 näyttäis kello oleva, ihan ollaan näyttää. Kengännauhatkin perkele. Antaa niitten nyt roikkua, saatana. Mä en uskalla tätä edes pauselle laittaa tätä puhelinta, kun se voi tehdä sen, että se voi tuhota tän tiedoston sitten. Elevetti. Tää on niin alkanut tää puhelin, vaikka tässä on toi Elisan toi F-Sigure tietoturva. Mitä se on kerran kuukaudessa, kun se on alle 3 € kuussa siihen puhelinlaskun päälle, niin se on päällä ja niin päin pois. Mun kyllä pitää noin kengän nauhat. Mä pistän tän kameran nyt vähän pöikaa tuohon. Hiton kengän nauhat. No tuleepahan tässä nyt ainakin käveltyä. Huomenna sitten salipäivä ja... Noin. Salipäivä huomenna ja... Tuolla näköjään sitten niin tota... Dokmanni. Siinä on joku baari. Villihanki. Onhan niillä 2-2 käynyt. Niin joo, ei se enää juokkaan. On muuten nää äijä perkele laihtunut. Siis ihan siitä, mitä mä silloin eka kerran katoin sen, niin tota... Noita... Videoita. Joo. Tuo aurinko häikii ikävästi. Tulee 9:50 aamupäivällä. Aurinko mollottaa. Mikäs? Helvetin kirkko se siinä on. Kierrätyspuoti. Eiköhän siellä on. On mennyt rakeiseksi kuva on. Joo, en mä tonne päin enempää ala kävelee. Ja niinku Pasi Viheraholla on tapana sanoa niin, että raha haisee. Joo. Tää lainata toisten termejä vähän se joo. Herpiä sydämää tästä. Joku luulee ihan varmaan, että mä tässä Pokemonia pelaan ja siksi noi jarruttaakin noi autot. Jarruttelee, kun niitähän on tullut niitä onnettomuuksia, niin perkeleesti. Kännykän kanssa. Ja mä nyt katon kuitenkin, niin tota... Kuitenkin eteeni katon, että... Mä pelkästään tähän kameraan keskity soholaamaan. Näpit jäätyä. Lempäälän pieneläinklinikko siinä on joo. Se on terassi. Ai. Antapuskuuri. Perkeleen antapuskuuri. Kyllä se oikeesti niin tota vittu. Oikeesti kun meikä sanoo, niin kyllä vittu oikeesti tekee mieli siis. Kaljaa ihan pirusti. Sitä alkoholitonta olutta menee kyllä niin. Perkeleesti. Sen sellaista. Tässä nyt mitään kiirettä tuonne kävellä tuonne. Ei oo kiirettä kävellä tuonne kämpille vielä. Mutta 11 vasta sitten niin tota... 11 olla siellä. En toi kello nyt mikään. Paljon mitään noin. Näin, jees.
Seikon mä osuuspankin tilin avattua perkele. Vois käydä muuten kysyä, kun mä tarvisin oikeesti toisen tilin. 10:16:30. Mä menen käymään tuolla osuuspankissa, pitäis oikeesti avata tuo OP-tilin. Semmosta, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.